Hei! Anteeksi, olette turkulaisia? Ei olla. Mistä päin olette tullut tänne Turkuun? Helsingistä. Sun pitää sitä mikkiä sille, että sä niinku pidät jomman kumman kohdalla. Tää voi tällain hösyä näin. Vaan tällä näin. Me olemme Helsingistä. Niinku jomman kumman kohdalla. Me olemme Helsingistä. Mistä sinä olet? Sä oot aloittelija tässä hommassa. Ihan mistä tärkeä. Sinä olet? Joo, tota... Mimmit otti täs niinku... Ja jatka ei tiedä, mistä se on. Mikä vitu elokuvayhtiö tämä on? Tää on ihan aloittelijoiden homma oikeesti. Hei, teidän pitää hankkia uusi haastattelija. Ota nyt uudestaan kokonaan alusta. Aloita, okay, mistä päin te ootte? Sä kysyt jommalta kummalta ekaa. Kysytään vasemmalta, Toni. Hei, mistä teillä on jatkot? Onko teillä jatkot? Meillä ei. Meillä on jatkot, mutta meillä on viina. Me hotellit on 100 metrin päässä. Ai, meillä on viinaa, mutta meillä ei jatkot. Hei, mistä me saadaan taksi? Tosta nyt menee, niin se on semmoinen keltainen valo siinä päällä. Ai jaa. Helvetti, keltainen valo vilkkuu. Oho. Oho, toi oli uutta. Ai jaa, no niin, nyt me tiedän. Mutta sanoa, että olet aika terävä mies. Harvinaisen älykäs. Aika nöyryttävä tappio päätty tämäkin jatkokysely, mutta etsitään jotain lisäjatkoa jostain.